Hei, tekoälytoiminnot on tulleet vauhdilla myös kuvankäsittelyohjelmiin. Ne on kuitenkin pääosin maksullisia ominaisuuksia, kuten esimerkiksi Photoshopin generatiivinen täyttö. Mutta nyt on tullut myöskin tähän ilmaiseen Photopeaan vastaavanlainen ominaisuus, jota ajattelin tässä nyt vielä tässä videolla vähän testailla ja vertailla, miten se toimii verrattuna tähän Photoshopin generatiiviseen täyttöön. On tietysti muistettava, että Photoshop on maksullinen, eli maksaa noin 12 euroa kuukaudessa, kun taas Photopea on täysin ilmainen. Tosin siitäkin löytyy maksullinen versio, joka maksaa 5 euroa kuukaudessa. Mutta katsotaan, miten tämä ilmainen Photopea niin kuin vastaa tähän Photoshopin kovaan haasteeseen tässä generatiivisessa tekoälytäytössä. No niin, aloitetaanpas katsomaan sitten tätä Photopeaa ja Magic Replace tekoälytoimintoa. Ja samalla vähän verrataan sitten tuohon maksullisen Photoshopin vastaavaan toimintoon. Eli mulla on tässä nyt tämmöinen kuva myöskin tuossa Photoshopissa. Eli tässä on tämä Photopean kuva ja sitten Photoshopin kuva on vastaavasti tuossa. Tässä on siis nämä, aika niin kuin huomaatte, niin käyttöliittymältäänkin aika samannäköisiä nämä Photopea eli foto ja Photoshop. Eli Photopea on matkinut hirveän paljon tätä Photoshopia, ja tosiaan tämä Photopea siis on ilmainen. Mutta lähdetään katsomaan tätä hommaa ja lähdetään sillä lailla, että yritetään niin ensinnäkin poistaa tästä kuvasta joku kohde. Ja täällä nyt olisi yksi hyvä kohde tuossa. Tämä tämmöinen tanko, mikä näkyy tuolla kuvan yläosassa. Mä valitsen täältä tämän lassotyökalun ja pidän hiiren vasenta painiketta pohjassa. Ja sen jälkeen täältä löytyy tämmöinen kuin Magic Replace. Tämä on se työkalu. Ja hiiri on tuommoinen risti nyt, niin mä menen tänne ja valitsen noin suurin piirtein vaan tämän tangon täältä ylhäältä kuvasta. Kierrän sen ympäri. Noin. Ja sen jälkeen täällä ylhäällä on painike remove. Eli tällä olisi tarkoitus sitten saada tuo poistettua. Niin katsotaanpa kuinka se hyvin se onnistuu. Eli remove. Ja nyt tänne tulee viesti osoitteesta www.photopea.com. Eli tässä on tullut tällainen ilmoitus, että jos haluaisi, että tätä ilmoitusta ja tämmöistä mainosjuttua ei tähän tule, niin pitäisi maksaa 5 euroa kuukaudessa. Mutta voit tehdä tämän toiminnon myöskin ilmaiseksi. Jos haluat, tai jos katsot tämmöisen lyhyen niin kuin mainoksen. Mä en nyt halua maksaa, vaan haluan tämän ilmaisen version tosiaan ja OK:lla klikkaan. Niin tähän tulee tällainen Photopean, itse asiassa tämmöinen vaan ikkuna Photopean mainoksi ja sitten se vähän aikaa menee siinä ja kun se on mennyt loppuun, niin sä voit täältä sitten sulkea sen ja nyt se prosessoi tuossa sitä. Ja näin se poisti ihan mukavasti. Ctrl-D:llä saadaan tuo valintapiiri pois sieltä. Ja nyt voitaisiin sitten tietysti vaihtaa tuohon Photoshopin puolelle. Tehdään vastaava toimenpide täällä. Täällähän otetaan tuo valintatyökalu käyttöön. Ja täällä on tämä kohteen valinta ja poista tausta, mutta me nyt en tee sitä, vaan otan suoraan täältä joku valintatyökalu, vaikka nyt tuon lassotyökalun täältäkin. Ja sitten sillä valitsen tuon poistettavan kohteen. Täällä Photoshopissa siis olen nyt. Ja sen jälkeen tässä tulee tämä generatiivinen täyttö näkyviin ja klikkaan vaan tuosta suoraan generatiivinen täyttö. Enkä laita mitään tähän kehoteikkunaan, vaan luo, niin sen pitäisi poistaa tuolta. Ja se prosessoi siinä sitä. Ja noin. Yhtä hyvin se lähes poisti, tai siis sanotaan nyt ainakin vähintäänkin yhtä hyvin poisti tuon kohteen, kun täällä Photopean poisto, miten se poisti sen sieltä, ja sitten taas tässä on Photoshopin. Eli ei noissa hirveästi eroa ole, kuinka hyvin ne poistaa tämmöisen kohteen, mutta tietysti riippuu siitä kohteen vaikeustasosta, minkälainen kohde pitäisi poistaa, niin sehän on hyvin paljon siitä kiinni. Okei, otetaan toinen tehtävä, eli nyt pitäisi korvata tästä kohteesta jokun
toisella kohteella, eli korvataan vaikka sitten tämä nykyinen hattu, korvataan vaikka punaisella hatulla. Niin mulla on edelleenkin täällä tämä Magic Replace valittuna tässä Fotopeassa, olen siis nyt, ja kierrän tämän hatun tästä noin suurin piirtein ympäri. Noin, ja sitten en laita nyt remove, vaan laitan tähän new content kohtaan, laitan tänne nyt sitten, että red hat, eli punainen hattu pitäisi tulla nyt tämän nykyisen hatun tilalle. Ja tuossa on sitten toi korvaa painike, lähdetään siitä tekemään, ja taas tulee tämä ilmoitus, ja minä nyt hyväksyn sen Fotopean mainoksen, ja hetken päästä tuolta näkyy, että nyt on valmis tuo, että voidaan lähteä se tekemään, se prosessoi nyt sitä sitten, ja no niin, sinne se laittoi tuommoisen punaisen, mikä tuo nyt on lippis lähinnä, ja Ctrl-D:llä poistetaan tuo valinta, ja mennään sitten tähän Photoshopiin ja tehdään sama homma täällä. Ja valinta tuolla vapaalla valinnalla, eli lassovalinnalla taas kierrän tämän hatun täältä noin suurin piirtein. Ja noin, ja generatiivinen täyttö otetaan tästä. Ja nyt laitetaan tänne vaikka myöskin tämä ymmärtää muistaakseni myöskin suomen kieltä, toi Fotopean ei tällä hetkellä ainakaan ymmärrä suomen kieltä. Mä otan sitten ihan, että punainen hattu, katsotaan onnistuuko se tuolla suomen kielellä tällä Photoshopin puolella. Ja sitten luo. Noin, ja se laittoi tämmöisen nimenomaan nyt hatun. Tässähän oli tässä Fotopean puolella, sillä oli vähän enemmänkin tämmöisen lippiksen, että tämä on tietysti, että tännehän tulee vielä sitten versioita näkyviin täällä Photoshopin puolella, että täällä on minkälaisia kolme eri versioita voidaan valita tästä, mutta täällä Fotopean puolella niin näitä versioita ei ole käytettävissä. Otetaan tuosta. Tuo oli Photoshop ja tuo on Fotopea ja täällä ei ole tosiaan mitään versioita. Ja nyt mikä ero tässä on jo heti alkuun huomattava, eli jos katsotaan täältä nämä ikkuna ja tasot pannaan näkyviin, se taisi ollakin tuolla, niin tämähän on koko ajan vain yksi ja sama taso tässä käytössä. Mutta täällä Photoshopissa, niin täällähän tämä tekee automaattisesti näistä myöskin tasot ja maskit. Tämä on niin kuin se ehkä se huomattavi ero tässä verrattuna Photoshopiin ja Fotobeaan, eli kaikki nämä muutokset tulee omiksi tasoiksi ja alkuperäinen kuva säilyy tuolla, niin se on tietysti sellainen aika merkittäväkin ero, että näitä pystyy muokkaamaan sitten tarvittaessa vielä näitä maskeja ja näitä täällä, että se on sellainen merkittävä ero tuossa. Jos mennään sitten tähän Fotopeaan, niin tosiaan täällä näkyy vain yksi taso. Mutta Fotopea loi tämmöisen lippiksen, kun taas sitten tuo Photoshop loi tuommoisen hatun. Mutta tähän voidaan näitä luoda, niin kuin generoida uudestaan moneen kertaan, että se voi tulla erilainen aina joka kerralla se tulos. Mutta mä nyt en tässä se sen kummempaa. Ja sitten Photoshopissa oli tosiaan nuo eri versiot täällä näkyvissä myöskin, että voi niin kuin se tekee erilaisia versioita siitä heti saman tien, mutta tuo Fotopea ei. Okei, siinä oli tämmöinen, että korvattiin joku kohde toisella, no sitten voitaisiin lisätä kuvaan jokin kohde. Katsotaanpa sellainen ominaisuus ja mennään tähän vaikka ensinnä tähän Fotopeaan taas ja otetaan tästä vaikka, että lisätään vaikka aurinkolasit tähän, ja mulla on edelleenkin täällä Magic Replace, ja mä valitsen, että tähän alueelle lisättäisiin aurinkolasit. Ja tämähän ei ymmärrä tosiaan nyt valitettavasti suomen kieltä, niin mä laitan siihen, että sunglasses. Sun, onkohan se nyt yhdyssana sitten, niin
Sunglasses ja sitten korvataan. Ja taas tulee tämä merkintä. Ja nyt tässä oli sellainen, mä oon huomannut, että tämä tekee muutaman kerran tämän toiminnon. Sen jälkeen se ei enää tule sitä ikkunaakaan näkyviin, eli se ei niin kuin anna tehdä sitä tätä tekoälytoimintaa kovin montaa kertaa. Eli mä en nyt pystykään enää tekemään, niin, mutta kannattaa nyt tässä vaiheessa sitten tallentaa tämä kuva, että mä voin jatkaa sitä työskentelyä. Eli tässä ilmaisessa versiossa todennäköisesti on tällainen kuin rajoite, että se sitten antaa vain muutaman kerran sitä kokeilla. Tiedosto ja tallennan nimellä PSD ja pannaan sinne vaikka mies nimellä ja Photoshopin nimellä tuo. Että tallentuu ne tähän asti se tekelee, mutta tosiaan tasojahan sinne ei näy, että se tallentaa vain yhteen tasoon, mutta ei se mitään. Ja sitten mä päivitän tätä selainta tuosta päivitä-painikkeesta ihan, että niin mä joudun niin kuin lähteä uudestaan ja nyt hakemaan myöskin sen kuvaan täältä uusiksi. Anteeksi, tietysti avaan sen nykyisen, mitä mä muokkasin äsken, eli avaa ja mies. Ja tuosta noin. Nyt ollaan tässä vaiheessa. Ja nyt lähdetään uudestaan tekemään se. Otetaan täältä tietenkin se Magic Replace ensin tästä valikosta. Löytyy, kun pitää painiketta pohjassa, niin täältä löytyy Magic Replace. Ja tehdään nyt uudestaan tämä aurinkolasien lisäys tuolle alueelle ja pannaan tänne tosiaan, että sunglasses ja korvaa ja ok. Ja nyt se taas antaa tehdä tätä, eli tässä on ihan selkeä rajoite, että tämä hankaloittaa tämä ilmainen versio tätä hommaa aika paljonkin, että se antaa tehdä vain muutaman kerran sitä peräjälkeen ja katsotaan nyt. Se on, että tuli ihan kivan näköiset aurinkolasit kyllä. Ja Ctrl-D poistetaan valinta. No, ei ihan täydellinen ole, mutta kuitenkin nyt kohtuullisen hyvät. Kuitenkin, että ihan sellainen niin kuin, ihan siistit aurinkolasit siihen tuli. No, mennään sitten katsoa tuonne Photoshopin puolelle. Ja tehdään täälläkin samanlainen. Eli mä otan tuolta tuon lassotyökalun ja täältä lisätään sinne kohde. Ja generatiivinen täyttö klikataan ja siihen kirjoitetaan nyt aurinkolasit suomeksi. Noin ja luo. Katsotaan minkälaiset aurinkolasit sieltä tulee. No joo, täällä on versioita tietenkin taas sitten, katsotaan mitä tuossa olisi ehkä paremmat. No, nuo voisi olla ehkä tyylikkäämmät. Otetaanpa vaikka tuo palki varmaan saa tuosta pois. No niin, erilaiset se teki, mutta kuitenkin ihan, ja taas huomataan täällä, että siellä tuli tuo tasot jokaiseen näihin elementtiin tulee mukaan ja maskit. Ja tuo on tietysti tosi semmoinen niin kuin tärkeä täällä taas sitten, kun mennään tänne Photopean puolelle, niin huomataan täällä, että täällä ei ole muuten kuin tämä yksi taustataso. Ja tuo on aika huomattava ero. Okei, siinä oli tuommoinen, että lisättiin, mä taisin tuolta vahingossa panna pois. Eli tästä nyt katsotaan vielä niin vertailuna. Tosiaan tuossa Photoshopin luomat aurinkolasit ja tässä on sitten tuo Photopea. Täytyy muistaa nyt kuitenkin, että Photopea on ilmainen ohjelma ja Photoshop tosiaan maksaa sen 12 euroa kuukaudessa, että ihan sinällähän niin kuin ilmaiseksi ohjelmaksi kuitenkin pätevä tämä tekoälytoiminto myöskin tässä Photopeassa. Mutta katsotaan vielä vähän lisää tähän toimintoja. Eli nyt ne voitaisiin katsoa sellainen, että voidaan niin kuin laajentaa tätä kuvan aluetta. Ja tehdään se ensin tässä Photopeassa. Ja täältä valitaan tämä rajaustyökalu. Ja laajennetaan tätä kuva-aluetta vaikkapa tuosta noin. Ja täältä toiselta puolelta. Saataisiin vähän lisää tähän
leveyttä ja taustaa tähän tasoon tai tähän kuvaan. Ja tuolta hyväksytään. Ja nyt valitaan täältä tämmöinen suorakulmatyökalu. Ja valitaan tämä alue, äskeinen levennetty alue, niin näin vähän sille reilusti yli tästä vielä, ettei ihan tarkasti niitä reunoja myöten, niin noin tuolla tavalla tulee tuo valinta-alue. Ja sitten otetaan täältä taas se Magic Replace. Ja sitten pannaan tuosta nuo sunglasses pois. Ja nyt täältä otetaan vaan korvaa ilman mitään kehotetta, niin katsotaan onnistuuko tuo laajentamaan tätä kuva-aluetta millä tavalla. Ja OK. Ja vielä se antaa ainakin tehdä tämän tuon mainoksen jälkeen tai tämän pop-up-ikkunan jälkeen. Ja katsotaan miten hyvin se prosessoi siihen. No, ihan hyvinhän se tuli sieltä. Jos katsotaan, niin ihan uskottavastihan se tuli tuo. Kokeillaan antaako tehdä vielä tämän toisen puolenkin täältä, eli taas se suorakulma valintatyökalu ja valitaan tämä alue tällä tavalla. Ja edelleenkin valitaan se Magic Replace, sitten sen jälkeen ja sen jälkeen korvaa. Ja OK. No vielä antaa tehdä ainakin tämän. Noin, ja suljetaan ikkuna ja se prosessoi sinne. Noin, aika hyvin teki tämäkin, että täytyy muistaa tuossa valintaa, kun tekee, että se täytyy mennä vähän sen levennetyn alueen ulkopuolelle se valinta myöskin. Ihan hyvin onnistui tuo, ja mennään sitten Photoshopin puolelle. Täällä myöskin käytetään tätä rajaustyökalua. Eli käytetään rajaustyökalua ja levennetään tästä tätä kuvaa vähän näin ja tuolta noin ja hyväksytään. Ja sen jälkeen otetaan, jos se lähteekin suoraan tekemään saman tien sen, ei tarvitse tehdä sen kummempia näppäilyjä enää, niin lähtee laajentamaan tätä aluetta todennäköisesti tai katsotaan nyt mitä se teki. Näin, kyllä. Eli se teki saman tien sen. Ja taas täällä, jos katsotaan tänne näihin tasoihin ja maskeihin, niin se teki siitä taas ihan oman tason ja maskin. Eli kaikki nämä on sitten, alkuperäinen kuva on tuolla säilynyt täysin koskemattomana. Ja tässä on tietysti sellainen ero. Ja tehdään vielä yksi tällainen temppu tälle kuvalle. Nyt tässä vaihtaa tämän kuvan tausta kokonaan toiseksi. Ja silloinhan pitää tietysti tämä kohde saada ensin valittua ja sitten kääntää se valinta toisinpäin, saadaan se tausta valittua ja sitten tällä tekoälyn toiminnolla vaihtaa sinne toisenlainen tausta. Täällä on myöskin tässä Photopeassa täällä valitse valikossa tämmöinen nykyään kuin subject, eli valitse subject eli kohde. Ja tämäkin on tämmöinen, se ladataan, katsotaan. Joo, nyt se teki sen saman tien. Joskus se kysyy tässäkin yhteydessä sitä, että haluatko ottaa sen maksullisen version ja tai vai haluatko katsoa sen mainoksen ja tehdä sitten tämän toiminnon. Mutta se valitti sen kohteen ihan kohtuun mukavasti tosta. Ja nyt sitten voidaan kääntää se valinta toisinpäin, koska nythän on valittu tämä mies. Meidän pitäisi valita se tausta ja se ollaan vaihtamassa. Ja sitten täältä valitse kohdasta otetaan vielä käänteinen valinta. Ja nyt on valittu tuo tausta. Ja nyt otetaan taas sitten se Magic Replace-työkalu täältä. Ja New Content-kohtaa laitetaan sinne vaan se tausta, että minkälainen tausta me haluttaisiin sinne. Pannaan vaikka Beautiful Beach, eli kaunis ranta. Tässä pitää siis englanniksi laittaa nämä, miksikä halutaan muuttaa. Beautiful Beach. Ja korvattaisiin tuo tausta sitten jollakin tällaisella kauniilla rantamaisemalla. Ja katsotaan, pystyykö se tekemään, OK. Ja nyt näyttäisi taas siltä, että se ei tällä hetkellä enää anna meidän tehdä tätä. Meidän pitää nyt taas tallentaa tämä kuva välillä ja sitten reloadata, eli uudestaan päivittää tämä sivu, niin päästään tekemään se. Eli tallennetaan tämä muutos, mennään vaan tiedosto tallenna ja tallennetaan muutokset. Ja sitten otetaan täältä ihan tämä painike, tämä päivitä ja avataan taas se uudestaan se äsken tallennettu kuva.
avaaja se oli tämä, muikohan se nyt tuo mieskö se oli. Joo. Tämä, ja nyt otetaan uudestaan se valitse ja tuo subject eli kohde. Ok. Eli täällä on non-premium users can use it once in kerran 220 sekunnissa 10 sekuntia jäljellä. Okei. Okay. Tämä on justiin näitä ilmaisen version rajoitteita tässä, että nämä, jos nyt jaksaa kestää näitä, niin silloin pystyy tämän tekemään. Tälläkin. Nyt se valitsi sen kohteen ja valitaan taas sitten käänteinen valinta. Ja tämä kohteen valintakin on jo tekoälyn toimintoja, niin se tietenkin on äkkiä sitten laitetaan maksulliseksi sellainen toiminto. Ja nyt niin mennään taas sitten uudestaan vielä siihen Magic Replace-työkaluun tuolta ja tuosta. Ja New Content pannaan se Beautiful Beach, mulla olikin se tuolla ja se löytyy sieltä valmiina. Ja sitten korvaan. Katsotaan miten hyvin tämä korvaa tätä. Nyt se taas tuntuu sen tekevän hetken päästä vaan kun tuo ikkuna voidaan tuosta sulkea nyt. Se prosessoi. No niin, ja Ctrl D:llä vaihdetaan. No ihan kohtalainen, siellä nyt on tuon lakin kanssa vähän ongelmia. Siellä oli varmaan se vanha hattu alla, niin se ei ihan osannut oikein sitä generoida siihen sitten, mutta kun siellä ei ole tasojakaan täällä, niin se mutta ihan noin kohtuullisesti se kuitenkin sen suoriutui tuosta. Ja voitaisiin katsoa sitten tämä, anteeksi, taas tuo, ja nyt voitaisiin katsoa sitten tuo vastaava, tuo Photoshopin versio täältä, ja yritetään vaihtaa siihenkin, pannaanpas tuosta vähän kuvaa isommaksi, hetkinen. Oi ihan noin, noin tuohon Ctrl 0 voidaan sovittaa se tuohon sivulle tai näytölle. Ja täältä valitaan, täällä on itse asiassa suoraa tässä, kun mennään, otetaan tuo valintatyökalu tai tuo perustyökalu, joka on tämmöinen, millä nyt yleensä niin kuin, eli tässä kun otetaan tuo ylin työkalu tuolta niin, ja klikataan sitä, niin tästä tulee sitten heti, että kohteen valinta tähän generatiivisen täytön työkalupalkkiin. Voin tästä suoraan valita se kohde. Kohteen valinta se tässä lähtee valitsemaan, mutta nyt niin kuin huomaatte, mulla oli täällä se alkuperäinen taso aktiivinen, niin se valitsi sen alkuperäisen tason mukaisesti sen kohteen. Eli tähän ei ole sitten ollenkaan sinne päinkään, koska siellä on näitä muitakin tasoja tullut tänne niin se ei nyt sitten oikein toimi. Eli mä poistan tuon valinnan Ctrl D:llä ja nyt mulla on melkein niin kuin tehtävä myöskin tässä niin, että mulla on yhdistettävä nämä tasot täältä, nämä mitkä se teki ainakin tilapäisesti. Eli tuolta noin yhdistetään ne tai valitaan ne kaikki tasot, eli mä valitin ensimmäisen tason ja Shift-pohjassa toi viimeisen. Tai itse asiassa tuo on se, ei kaikki yhdeksi tasoksi, niin silloin me voidaan tehdä se taustanvaihto sitten siihen. Eli täältä hiiren oikealla nyt tässä päällä ja oliko se valinta nyt onnistunut, otetaanpas uudestaan, niin valitaan tuo taso ja sitten ensimmäinen taso ja Shift-pohjassa viimeinen, niin ne pitäisi tulla valituksi ja sitten tässä hiiren oikealla päällä, niin täällä pitäisi löytyä, että yhdistät. Tasot, yhdistä kaikki tasot, pannaan tuosta noin, nyt se on yhdistetty, niin nyt kannattaa tehdä tämä kohteen valinta tässä vaiheessa sitten vasta, koska se, muuten se, nyt se valitsee sen oikealla tavalla sen uuden kohteen, mitä tähän on muokattu, niin nyt se valitti sen, ja täältä sitten valitse, ja valitaan se käänteinen täälläkin, ja nyt generatiivinen täyttö, ja laitetaan sinne myöskin, että kaunis rantamaisema. Tämähän on, ymmärtää siis suomen kieltäkin. Tämä on Photoshop ja luo.
Nyt kyllä oikein hirveä rantamaisema tullut, kaunis. Täällä on eri vaihtoehtoja. Se nyt ymmärsi tuon suomen kielen ehkä kuitenkin vähän huonosti. Me voitaisiin tästä nyt lähteä tekemään tämä vähän uusiksi. Pannaanpa se englanniksi sitten tuohon. Eli beautiful beauty. Beach. Katsotaan, ymmärtääkö se englantia paremmin. No niin, nyt se tulikin huomattavasti paremmin, eli saatiin myöskin se tausta, mutta se teki jälleen sitten myöskin sen omaksi tasokseen ja maskikseen. Näin. Eli yhteenvetona niin tämä ilmainen Fotopea tekee varsin laadukasta jälkeä tällä uudella tekoälytoiminnallaan, eli Magic Replace-toiminnalla, mikä vastaa niin kuin Photoshopin generatiivista filliä, siis tämä Magic Replace. Mutta tietenkin nyt tässä suurimpana erona on se, että tämä ilmainen versio aina välillä niin kuin lakkaa toimimasta ja pitää niin kuin vähän uudestaan se sivu ladata ja tallentaa siihen asti se muutokset, mitä on tehnyt, niin että muuten tämä kuvan työstäminen, että sitä ei voi jatkaa. Ja myöskin sitten nämä tasot täällä, että se tekee vain yhteen tasoon kaikki ne muutokset, kun taas täällä Photoshopin puolella sitten tulee tosiaan kaikki tasot aina, jokainen muutos tulee omana tasonaan ja maskinaan. Ja tietysti tämä nyt on jonkun verran ehkä laadukkaampikin se muokkaus tai tämä generatiivinen täyttö, mutta pitää muistaa tietenkin, että Photoshop on maksullinen ja tämä on ilmainen ohjelma, tämä Photopea. Mutta tässä näin lyhyesti tällainen ja ihan pätevä ominaisuus ilmaiseen ohjelmaan tämäkin.